Niin halusit sä, että olisit menty tietä pitkin vai? Joku jahtaa meitä. Taas joku jalkamies juoksee meidän perässä. Meidän vieressä. Varmaan toi toinen tuolla. Palaa toi meidän oma tankki. Räjähti tuolla. Eiku ei mitään. Mä koitan spottailla sulle. Wintersi joku haluu potkia. Siinä kirkolla oikealla puolella. Siinä on omia siinä ihan. Samassa nipus. Joo, nyt omat siellä. Saatiin vallattuuta. Ootas jostain suunnasta 340 tulee traceri tänne. Annot vaan paikan. Joku se on ampunut tuolta jostain 30 suunnasta. Tai... Ootappas. Joo, kääntää tänne tyki. Ei löytänyt vielä meitä. Nyt löys. Palaa. Uutta vaan. Hieno. Mennään korjaa. Ja meillä lähi korjaus. Tätä olla suoraan tonne. Thank you.
Jalkaväkeä, savusta oikein. Ja sit siinä rakennelma oikealla puolella. Suunta 280 juoksi oikein. Loikki karkuu. Hei, mikä toi laittitankki ampuu keulaisesta? 230. Tää menikin niin. Valmiin liikkuu. Tarkku liikkuu. Hityppäs ainakin yksi ukko pihalla. Liikellä yksi jätkä, mikä on pusikon takana. 220 suunnassa. Sieltä tulee enemmänkin jalkaväkeä. Ammun siihen just. Ryömii siinä, kato, aidan partta pitää. Tässä lähellä meinaa. Nyt ampuu joku kylö. Tuolla siitä on ihan liikaa. Oltio. Vieläkö jatketaan tätä? Mä laitoin meille sen markkerin tuolla. Vasemmalla, kerro. Vasemmalla, joo. Mennään tonne jonnekin heinäpallon taakse piiloon ja yritetään tehdä sieltä. Toisaalta tuonne jalkaväki menee tuosta tietä pitkin, niin yritetään mennä niitten viereen. Mä laitan uuden markkerin. Huono näkyvyys. Mutta pitää antaa semmonen, että tässä tulee tankiallakin lähitaistelu, että ei pysty niinku kaukaa naippailemaan. Okei, vihollistankki suoraan pohjaisessa observe-markkerilla. Elikkä se on suoraan pohjaisessa, sä ajat suoraan heinäpaalun taakse. Sitten pitäis nähdä se tuo risteyksessä. Eli tää oikeapuolimainen paalu, mikä siinä on. Ja tuo oma tankki menee vauhdilla. On kyllä huono näkyvyys, se on muuta sen. Näetkö sitä? Eh. Ampuu sarjatulelta tuo oma tankki. Se ampuu suurin piirtein suunnasta. Joo, se ampuu suunnasta 5 suurin piirtein. Joo, kyllä mun mielestä enemmän tuolla oikea. Niin joo, tässä on tommonen tuuti. Peini, katso se ympäri. Tampu suoraan oikealta, eli suunta 50 bot. Joo, suunta 50. Hyvä asema. Tää on savua. Tää on pakki päällä. Eriä paketita, siellä on savu edessä. Joku on. Joo.
Mä yritän löytäis... Koen niinku nämmit. Meillä on oma haamuttaja siihen. Smart. Team Attack Markerilla on tankki, eli suoraan pohjoiseen. Tuolta 7. Ja sinne voisi ampua vaan ihan AP-tulta. Ammun vaan sinne markkarille. Oot tähtää siinä maajalla. Rokse ajelee tuolla. Yksikset on tankki. Kyllä nää on mitkä. Teillä on savukin. Joo. Nyt tulee lisää savua, niin tulee tot länkkään mitkä. Suoraan nortissa. Ammu sinne pari lautetta apena. Joo, se on suunta 3. En panssariautos vähän oikealle. Ammu sinne pari lautetta. Siellä se on. Joo. Eli se on apattomasta. Joo. Tikkasen vasemmalla. Vihollisen, se tos vaunut raada takana. Mä liikun, liikun. Kiva, kiva. No ei, pikkeli paihasti pitu paihin. Siin tankin takana. Meil on telat kattelut. Okei, okay. Sisältä mä hittää ulos ampun. Se on etenekin se samassa pointissa. Joo. Meille ei korjausta taaskaan. Mahtava. Joo. Tank teams would need some repairing positions. Hold on. Mihin me halutaan se? Olisiko ei oo väliä, kunhan se olisi tässä lähellä autoreitakin. No, vihollinen edessä, tässä lähellä. Atleast supply marker. South from the point, it's a supply marker. Sinneks se tulee? Joo. Mä pistin sinne heinäpallon tanksi. En mä tiedä, onko se välttämättä paras paikka, mutta... Siis tässä meidän takana vai? Niin, se pitäisi jonkun käydä rakentakin. Niin mä pyysin niille sitä. Mut sit pitäis mä laittaa sinne joku merkki, että... En tiedä mitä tää kommentti juttu toimii. Niin tota mä luulen, että me pitää pistää joku suklaa tosi sen. I'm here. Saatiin tähän. Joo, mutta täällä pitäis olla suplaita, että se pystyis rakentaa sen korjaa. Okei. Vai korjaaks se toi tyyppis? Ei. Joo, mä tiedän miten toi toimii tuohon. Okei.
Se pyörii nyt ihan turha tos. Tilaat sä ne. I think we need some supplies here to repair the tank. Mitä sä kysyt? Mä en kuullut itse. Can you fix tank or can you build that repair station? I'm support, so I have a wrench, but I cannot repair it. Yeah, I'm a support, sorry. Oh, no worries. Okay, I will put them behind you. Thanks. No problem. Tarvitsen vaan se. Commander, we would still need the repair guy. Engineer. We have the supplies, but we don't have the engineer. Mä en nyt ymmärrä, miten sä sanoit, you can fix the tanks with the friends. Copy that. Mennään tonne seuraavaan kohteeseen tonne. Copy. Ollaan ilmeisesti saamassa korjaaja tänne nyt. No. Can you build that repair station here? I'm AT guy. Okay, can you fix it? Oh, you can. Thank you. You're welcome. I know the struggle. Observer marker. Joka engineer tarvii supply-lähetyksen, että se pystyy rakentamaan niitä juttuja ja yksi niistä osa repair station. Yeah. Kato, meidän ei tarvitse vaan sitten ajaa tonne omaa pääty. Se kuoli sen korjaa. I get shot from behind. Damn it. Tämä on mitä. Tai joku sniperi jossa. No mutta on riittävän kunnossa tää tankki, me voidaan varmaan jatkaa eteenpäin. Eli Team Observer Markerille. Oliko se vihollista? Siellä maattaa rupessa. Odota. Pysäätäpä hetki, jos mä käyn tarkistaa. Hei, siellä on... You're still there. On 210. Pysyks se hengissä vielä? 250. Pysyks se kaveri hengissä? 220 heinäpaavun takana, HE-tä. Sinne meni. Siellä oli vissi useampi. Ammut toiselle puolelle.
Hyvä. Joo. Kohtoks pyörää tältä vaunu ympäri, koska se on käännetty. Mä näkisin, että meidän vaunu on varmaan sen verran kunnossa, me voidaan jatkaa. Joo, mennään vaan. Voidaan toki mennä tohon tuplain luokse, jos siinä sattuu olla joku. I'm gonna repair you, hold on. Nyt tulee pommikon. Welcome. Thank you, sir. Jatketaan tohon suplaille. Oliko se kaveri siinä korjaamassa vai? Okei. Okay. All right, you are good to go. Thank you. Thanks a lot, Charlotte. Welcome. D-vitosessa on enemmän Garrison. Täällä on... Itala vaihteella vielä meni syliisiin. Tota... Okei. Kuunnellaan. Mennään tukemaan tuota meidän oikeeta jalkaväkiryhmää. Siellä ei ole tätä on... Oikeet. Selvä. Joo. Tänne meidän outpostille tuolee näköjään porukkaa tuota suoraan meistä oikealle, mutta se on... Se tuhotti. Siellä on viholliset suoraan Eastiin. Siellä oli meidän outposti. Muutelet vaan suuntiin, mihin mennään. Joo, mennään enemmän Eastiin päin. Top! Top! Vihollista edes! 110. Sitten on myös suunta 130 bunkkeri tai tommonen juoksuhauta, sinne meni joku makaamaan. Se mettämonsteri, mihin katot nyt, niin sieltä juoksi viholle. Hieno osu. Joku sieltä pomppas pusikosta, kun sä ammuit. Täällä on se, että tuliko pitää tämmönen... Teluston putsaaminen meidän tehtävänä. Niin. No vaan jos liikutaan. The opponent is trying to build some outpost or spawn points at G5. We encountered a couple of enemies here. Most of them are destroyed, but probably they will try again. Tätä, joo. Oh, miks toi on? Toi on meidän spawn. Joo. Mennään tukea tota meidän oikeet jalkaväkeä. Joo. Tuo vaikuttaa siitä, että ne yrittää hyökkää tuonne Southern Hedgeen. Siinä Southern Hedge on turvattu. Pidetään me tykkiä enemmän tuonne itäänpäin, koska no meidän jalkaväet kattaa tuonne pohjoiseen. Me yritetään katsoa vähän, jos me nähdään täällä flankkeamassa sitä. Näkisin, että meillä on aika hyvät tuliasemat, jos me mennään johonkin tähän näin. Nyt jalkaväki on meidän oikein. Liikun. Onko se toi move markeri vai observe? Observe. Jalkaväki näköjään lähti liikkeelle, niin seurataan niitä. Mennään niitä vasemmalla. Tuolla toi team. Move markerikin näkyy tonne laitettu. Tonne farmille asti laitettu. Joo.
jalkaväki on nyt oikealla, niin pysäytetään tähän. Tämä on tähän sitten. Joutuis vasemmalla yks tuhoutunut. Team Observe-merkki lähellä vihollistankki. Team Observe. Niin se on tuolla. Mulla vitosis ei näe mitään muuta kuin tuhoton tankki. Hyvä, jos toinen jalkaväki liikkuisi tuolta, mutta se ei varmaankaan liiku. Voi olla, että ne koittaa vähän vahtia vaan tuota sivusta, ettei ne flänkki reunaa. Mitä noi ampuu? Joo, suoraan edes kyllä putoa, sitä jengiä. Hyvin linjassa tossa meidän oikealla puolella on nyt jalkapuoli. Lähtelee samaa suuntaa. Lähdetään suuntaa 3.30, eli suoraan eteenpäin, siellä olisi kuori. Panther destroyed already. Porukka kuolee tulee käsin. Ja käännetään tankki vestiin päin. Mennään okay. Tarkastamaan, onko se panteri siellä. Siitä suoraan vai? Nyt suoraan. Joo. Vaihan vaan. Mä liikun vielä. Mennään metsässä tossa panterissa vielä on se. Etuoikealta kuuluu ammunta, kato ensin. Etuoikealla meidän omaa jalkaväkeä. Ja kuolee itse asiassa jengiin. Is the Panthers still on the team of the market? Tähän tähän kytikselle. Omi kuolee jää tässä seuraava laidalla. No, arvioisin, että suoraan vettä. Tankki. Tulta tulee suunnasta 29. 300 jotain sitä luokkaa. Tää ampu kato meidän treereihin. Koukkaa enemmän vasemmalle. Reilusti. Joo, reilusti sinne taloja päin. Yritetään saada tää meidän vasen tankki turvattu. Vihollista olisi kyllä nyt. Tuo vihollista suoraan meidän takana itse asiassa. Olis käynyt tankin täysin ympäri, niin näkyy.
Vasemmalla. Suunta 55. 55 matalaksi. Hyvä, se on kuollut. Okei, okay. Jatketaan sinne, niin ne oltiin. Joo. Mennäänkö vasemmalle? Ja meillä on nyt jalkaväki tässä meidän... Vasemmalla. Markkari tuolla talon takana. Tuohon tuli savua. Vihollista tuolla... Raadolla. Hei, tankki ampuu se. Joo, se on tankki. Se on suunnassa 340. En näe kunnolla, mutta 340 tapaa. Voi ampua ihan vapaasti. Vihollista piikkilankaa aidalla tuossa meidän edä. Tänne savun sata, koska on tuon muutama huomioon. Tipa. Sano vaan, jos lähdetään liikkeelle. En maksa pari HE:ta sinne savuun. Siellä mennään lisää jalkaväkeä. No, no KK tosi sinne, missä räjähtelee tällä hetkellä. Vähän siitä eteenpäin. Joo, se on siellä jossa. Voidaan mennä metsästä. Otetaan eteenpäin ja sitten vähän käännetään piippuun vasemmalle. Monitori voi pitää tyki. Ja mun oma vaan. No tossa on. Toris on C1. Joo, tuolla. Ja rava pointti takana. Sori. Räjähdys. Tuolla 3-15 tuntia. Se on savukranaatti. Siinä... Siinä on mielestä vihollista. Ei niin, tarkista oikein sivusta. Joo, mä tarkistan. Niin selosta sen jälkeen. Sieltä meinaa kuuluu laukasia edessä kuin oma. Joo. Tässä on ihan meidän lähellä selosta sieltä vaikka. Otetaan vähän eteenpäin. Käännetään tankki ympäri. Tippu suora. Okei, no. Sano. Tässä on tässä jalka vaikka. Tässä on tämmönen pieni metsäpaikka. Hoita siinä. Tässä alettiin siinä piilossa. Eli suoraan edessä, mihin piippu osoittuu. Siinä on semmonen pieni pala puita. Joo. Ja siinä enää kyllä näy liikettä. Siellä kaupungin takana, eteläpuolella, niin on paljon vihollisen merkkejä kartta. Joo, mennään sinne. Piippu. Että kierretään sinne kaupungin taakse. No todennäköisesti näissä taloissa sisällä, niin ammutaan noihin ikkunoihin hoidettu.
Eli nyt voi kääntää ympäri. Joo. Tuo ikkunat sisään hoit. Okei, nyt näkyy liikennettä suoraan vestissä on vihollista, eli siellä on pakko olla joku spawn. Jos sinne puiden sekoon, eli hiljaasti edetään. Ja nyt näkyy suoraan kaksi. Siellä vasemmalla. Joo. Edetään siihen suuntaan. Edetään siihen suuntaan, mistä ne juoksee tänne, eli 2, 3, 5. Siellä on. Ja nyt tykki oikein. Anna voita. Oikein. No. Mä meni. Eikä kuoltu kertaa. Viety sitä tankkia tuhottavaksi. 32 minuuttia pysyttiin hengissä. Vielä kun tää tinnitys loppuisi. Jätäis korva tuska. Vasen korva tinnittää niinku ihan hoosin. Niin eikö just videossa sanottu, että 762 menee 1500 metristä vielä läpi. Ja syttyy palaa saatana helppoa. Minä vaan tätä isoa tietä pitkin. Mikä tää on 76 metriä vai mikä tää on? Paks 40, eikö se piipun pipu? Mä nyt menin vähän eri reittiin. Täällä ei näy tietä. Päästäänkö me edes läpi tän? No, yritetään sinne oikeaan laittaa. Päästään jotenkin siihen metsään. Siellä saattaa olla miinakenttä. Sen on vasemmalla. Päästäänkö me tosta? Ei pääs. Taaksepäin tossa on aukko. Vaihtovirhe. Kääntyykö tänään mihinkään? Kääntyy, jos toi piippu ei ole pusikossa kiinni koko. No niin, jos pitäisi päästä ehkä oikealle. Tästä vaan. Ei pääsykään. Jatka suoraan, siinä tulee tie kohta oikein. Hyvä, jos katsot pusikosta tähän tielle, niin ensimmäinen tankki tulee täysin vastaan. Tästä. Jes. Aha, tämä. Toinen on ollut meinaa jos telaa. H5. Eli suoraan pohjoispuolella yksi järmällä. Team Observer markkerilla on
yks vihollisjärmää. Perin nopea. Yritetään saada tuolta oikeutta, kun tuli asema, jos me saatiin sillä näkyvässä. Mä käännän nopeasti ton keulan sen. Siellä on savu suoraan suunnassa 340, sinne voisi ampua muutama H. No, ammu veliksi. Siellä on Arnin takana tulee treisariin. Joo, tossa suunnassa 330 vasta ampuu joku KK tai sitten tankki. Hän on vaan kun liikut. Ota vielä eteenpäin, mä en näe mitään. Stop. Siihen stop. Tää on vähemmäs miehiä alkavat siellä ottaa aineksi. Okei, meillä on oma tankki vasemmalla, niin voidaan edetä hiljalleen. Yritetään mennä tonne meidän omalle markkarille oikeeseen laittaa. Kierrän nopeasti tuonne Bakerin kautta tuonne Timmerin. Joo. Me ei tarvita tuota oikealta päästä, niin me jäi tuonne suoraan. Töötti pitäis olla, kun nää vitu pavianit juoksee eteen. Ei vähän hitaampaa. Joo. Tapoit sä oma. Meillä on ainakin oikeet näkyy turvattu, mutta... Ah, stop. Stop. Kunta 280, kiven alapuolella, jalkaväkkä. KK ampuu siellä. Sinne muutama H. Se on tuolla keskellä peltoa, mutta... Kirjellä voi ampua muutama H. Kummallekin tuo. Ammu sinne on... Joo, pistää sinne aidan kupeeseen kanssa asemalle oikein. Siellä on meinaa porukkaa. Tolkina. Me ei välttämättä päästä muuten tosta suoraan edestä. Me tohti joo. Jälle, niin siitä pitäis nähdä tuota. Tuli jo oma miina vasemman. Joo. Se on vaan paska tää pelto tos, koska... Se voi ryömittää sitä. Okei, suoraan tietä. Tien pääty on ammo hoes. Tankki siellä. No se ei tankki vaan, se on tommonen suklaa. Meni siellä tien päässä pellolla. Ja täällä on paljon populaa. Me yrittää länkätä meidän oikealle.
Niin vasemmalla ja porukka. Eiku anteeksi. Suoran pohjassa siis. Tien päässä. Tien päässä. Tien päässä. Oho! Tota... Miinat räjähti ympäri. Joo, mutta tos meidän edessä oli jalkaväki miina ja telamiina, niin ne räjähti kaikki sen. Okei, nyt siellä tankki. Joo, se on tonne oikealle se tankki. Pellolla. Pellolla. Joo. Se on... Vasemman puolelle. Se on light tankkina. No, joku röömi siellä telaalla. Saadaanko me käännettiin suoraan tonne oikealle meidän tankki? Oikealle. Se on muuten Shermanne. Ammu pois sinne vaan, uskon taakse. Osu. Hyvä. No meikö. Tunta 30. Tommonen iso puu. Sen puskan takana on tota jalkuvat. Voitais melkein viedä tää tankki takas tohon tielle. Joo. Siellä on nyt toinen tankki muuten. Se on tuolla oikealla. Eli tota... Joo. Käännäpä oikealle tuohon tielle. Se on puu oikealle. Jalka vaikka suoraan edes. Vasemmalle. Mä tiedän missä se on. Se on tuo missä on tuo savu. Eli 330. Puiden välissä. Mitä tehdään? Mennäänkö? Tietä pitkin. Näetkö se savu? No ammu sinne savuun pari aapetta. Se on niinku siit savuista ehkä vähän vasemmalla. Tien päässä näkyy, tien oikealla. No, päässä oikealla näkyy puu. Yritän jonnekin sen puun no, vähän sinne oikealle puolelle ampua. Okay. No sit mä sanon, että käännetään tankki pitkin vasemmalle ja sit lähdetään kääntyä oikealle tonne tielle, jossa näet kojotti ton tien tuossa meidän oikealle. Joo. Lähet ajaa sitä pitkin hiljalleen pitkin vasemmalle kello 9. No siellä se ampuu se tankki vielä. Noniin. Niin, kyllä sano sit nyt. Voi olla, että noin on ehkä tuhannessa. Joku tankki ampuu tuota taloa meidän edessä. Stop. Näetkö noita lehmän ruhoja? Joo. Kauemmainen, siellä on joku kaveri. Vihollisen tankki mahdollisesti. Vihollisen tankki edessä, edessä. Edessä. 30 suun. Joo, suunta 20. Voit pistää pakin päälle, ja lähdet hiljalleen pakin. 30. Älä keneliitä. Jalkaväkeä siinä tankin ympäri. Paketa vaan. Jalkaväkeä tossa 350 aidan takana. Tavun vasemmalla puolella.
näet sen ryömiä. Joo, hyvä. Vieläkö perutet? Tupla salmi. There was some enemies right next to you. Oikealla tankin raata takana. Tuolla kanssa, niin vaan. Tankin raata takana. Ja loikkaista nopeilla. Täällä on siellä selvettiin. Ei periaatteessa, jos me vaan puolustetaan tätä varni, niin sen aikaa kun on valtaata. Ne itse asiassa sai vallattua sen. Vai saiko? Eiks toi viimeinen pointti toi Le Grand, joo. Joo. No sit lähetään etelä. Mennäänkö me takas vielä? Mennään. Ei meidän tarvii varmaan tiellekään mennä, mutta jos se on helpompi ajaa, niin sit. Päästään vähän kiertää, ei tarvii noin talon lähellä mennä, mikä tuolla. No. Viholliset todennäköisesti. Laitoin uuden markkerin. Voin muuta sanoa, että hyvää työtä, pojat. Kuvittaa, miten sä näet sen tankin, kun en mä nähnyt sitä. Mä kattelin, kun se ammuskeli pidemmän aikaa sitten taloa siinä. Tää on tonne omaan jalkaväen sekaan. Tää Team Attack-markkerilla on jalkaväke. Our gunner accidentally. It's the commander. Apologies for that. Niin, ja se on niin väärä paikka. Yks pommittaa. Joo, jauheliha. Mennään tonne. Ja vihollista edessä, edessä. Niin, tässä on suunta 40. Lisää myös. Hyvä osuma. Se on vielä hengissä, se ei sitä oikein maassa. Siinä on pakko. Joo, siinä on pakko. Oi, että sinne. Vaikka missä se on siellä tarvitse. Se on supply markkeri, mutta se on vielä. Enemy supply. Omiin menee nyt katto se meistä. Okei, suunta nord. Ei, vihollista savulla, valkoinen savu, vello toinen. Suunta nord. Oli aika tyydyttävä. Sieltä lähti useampikin kerran. Ammu sinne puskaan hoet. Vähän siitä yli, niin menee sinne savun keskelle. Enemy tank observer markkeri. Missä
missä se on? Veikka, se on tuolla 340. Ja sieltä tulee valojuova. Mä laitan meillä suunta 345. Siinä on tuollaisia tukkeja. Laitetaan siihen tukkeen viereen, yritetään saada sit näkyvyys. Saadaanko me tässä näkyvyyttä jonnekin? Anna anna siinä sen tankin vielä. Tässä on tämä tankki. Meneekö me tähän vasemmalle tielle, että tuokka oikein? Tämä on se tankki, on tuossa suunnassa 330. Siinä on viholliset suoraan meidän edessä. Oho, tos puolis. Porukkaa kuoli kerrallaan, kun tankki on se. Okei, nyt on tulossa suunnassa 320 pellon, eli ihan sekana porukkaa. Rupeet vaan tykittää KK:lla sinne 320. Tähän oikealle tykkiä, niin puiden ylipä. Ja nyt pitkii vaan oikein. Miten tän... Sehän me ollaan. 320. Käännä pitkii sinne. Joo. No siellä... On siellä tuskan takana. Eikö mä sinne masterfiin pois, kun mä tulen tai tulen asiakka? Näetkö tän vaan menemään sinne? Mitä siellä jotain? Monsteri, kenä piippuu vähän, niin valmiiksi keulaa oikealle puolelle. Älä liiku. No tästä käännetään takki oikealle. Niin, mä käännän keulaa sinne. Takki oikealle. Siihen jäädään, jos ampuja näkyy. Jalkaväkeä. Joo. Kato peili toi suunta, toi vihollinen joo. Mikä suunta? Ampu K-puolta. Tonne kello 11. Tulee vihollistankin talo joo vai oikein? Ajaja. Joo. Suunta 325. Siellä on jalkaväkeä tukkien vasemmalla puolella. Juu, visu on. Meni mä aihe. Lata. Joo. Tää on nyt suunnassa 320. Suoraan puunnan. Et juokse. Juoksee sit vasemmalle siellä seuraava tukkipinon ja sen... Siellä vasemmalle. Siitä vasemmalle juokse porukka. Ja viimalliset edelleen. Me jätään jätetään suunnat 20. Tässä tulee smoke. 20 lähen. Katsotaan, että saada sen koneksi verran. Mä menen pitää varmaan lähteä liikkuun suuntaan tästä. Mihin? Jyrätään kohta. Sano vaan suunti. Vasen. Eli kello 9. 2.30. Main roadilla tankki. Main road. No joku kirja. Tankki main. Ja sieltä ampuu singolla joku.
Perut. Peruuta vaan sitä tietä pitkin. Ei sano tankki, se ampuu suoraan suunnasta 04. Puiden alla. Joo. Suoraan suunta 04. Hei, vihollista tiellä. Tien oikein puolen riittää talu. No meil... Osu. Ammu uudeksi. No joo. Mitäs tuli? Se kivikko ja sen oikealla puolella samalla kohtaa, niin siellä on pihalla. Ei kuollu. Ei tien suuntaisesti menee, vaikka kuinka paljon jalkavia. Siellä tien päässä menee vieläkin. Siellä on joku spawni. Siellä on pakko olla joku spawni. No niin, lähtee. Tos lähellä kuolee omii tohon. 50 metriä edes. Vielä. Mä ajan siihen lähemmäs, kun pitää koko kolhoi tässä. Se on siellä. Mä oon mennyt tonne niinku suuntaan 60 varmaankin. Enimittäin cliff point. Vihollista oikealla puolella tietty. Sieltä tuli suplaita niin. Joo. Tos bunkkereen. No, varmaan tos bunkkereen siellä. Losing crossroad. Mä ajan oikealle ylös. Mistäs me saadaan lisää panoksia? Jos menee ihan tonne resupplylle. Tai sitten toinen, jos ne tekis sen korjausmista. Tos bunkkarilla on edelleenkin vihollista. Ne heittelee granaattia sit numeroita. On. Taas meni vaan puolta. Nopeita voittoja tulee näkyy.